Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin ja tälle meidän ihanassa Siltasaarikympin Pool Podcast-studiossa tuttuun tapaan meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tässä vieressä istuu tuttuun tapaan Teemu Liila. Tervetuloa munkin puolesta. Ja pöydän toisella puolella itse asiassa tosi kiinnostava, vähän epätyypillinen vieras Antti Jussi a.k.a. A.J. Niemi, Jokereiden toimitusjohtaja. Tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos, kiva olla täällä. Tervetuloa A.J. munkin puolesta. Lähdetään ihan alkuun liikkeelle. Meillä on muutama lämpökyssäri ennen kuin mennään tuohon Jokereiden toimintaan ja tulevaisuuteen. Nyt voitaisiin ottaa pieni klippi ihan alkuun. Tämä on siis legendaarinen 12 vuotta pitää mennä taaksepäin. Kyseessä oli sun syntymäpäivät. Katsotaan, miten tämä etenee. Loistavaa, loistavaa. Onks tota kakut hommattu ja tota laulut laulettu tuossa aamulla jo valmis? Joo, Niko ja Pirellä on ollut paljon onnea vaan kakkua siellä pöydällä. Et siellä on niinku kaikki on... kaikki on kunnossa niin sanotusti. No niin, mahtavaa. Ja semmoinen taustutus vielä tähän, että tämän jälkeen sä vähän lupailit, että sä kostat. Tuossa oli siis Jarkko Ruutu, joka laittoi kermavahdot sun naamalle, niin kostit sä ikinä tätä? No sitten on onneksi jo sen verran aikaa noista vuosista. Mä en oikeasti muista, mitä tuossa tapahtui. Että kyllähän se oli semmoista jekkustelua puolinen toisin ja Jarkko oli kova siinä. Mä olen Jarkko itse pitkänä on ystäviä lukiajoista lähtien oltu yhdessä kavereina ja pelattu paljon yhdessä. Itse asiassa tämä mun, tai meidän aikaisempi firma tai Easy United Jarkon kanssa perustettiin yhdessä. Että kyllä se tykkäsi hauskuutella, mutta Jarkko on tuommoinen halu itselleen huomiota. Niin no se tiesi, että se pääsee johonkin TV-lähetykseen tai YouTubeen. Jarkko on uskomattoman huikea showmies kyllä. On joo, ja sitten olisi muutenkin, oli hauskoja vuosia Jokereissa kaikin puolin. Siellä oli Haali Riku ja Väänäsen Ossi ja tämmöinen, että silloin oli... Niitä aikoja on jäänyt kaipaamaan. Ei välttämättä sitä jääaikaa, koska silloin enää pelit kulkenut, mutta sitä koppielämää. Se oli hyvä ryhmä ja sitten Erik Karsson tuli vielä lokkauttina sinne. Ja hän oli sitten niin kuin kaikkien jekkojen niin kuin oppi-isä, että kyllä se niin kuin siellä sattui ja tapahtui silloin. Joo, mä olin todistamassa sitä viimeistä matsia IFK:ta vastaan, minkä voititte tyyliin 8-1 ja Erik Karsson tekikö 5 pinnaa vai 6 pinnaa. Se oli kyllä ihan jäätävä. Se oli siis silloin niin kuin edellisen kauden NHL:n paras puolustaja ja tuli Jokereihin pelaa liigakautta. Oli. Se oli hauska, että mä pelasin aika paljon Erikin parina silloin ja se oli niin kuin täysin ylivoimainen silloin, kun sitä huvitti pelata. Joo. Ja silloin, kun sitä huvittanut, se oli silti täysin ylivoimainen. se oli kuominen. Tämä viimeinen peli oli just IFK:ta vastaan. Se oli hauska, kun Erik oli sitä ennen ollut 2 viikkoa Ottawassa laittelemaan vähän paikkoja kuntoon, kun NHL-kausi oli alkamassa. Silloin kamoja mukaan siellä ollenkaan tuli suoraan koneesta pelasen IFK:t vastaan sen peli ja Erik halusi jättää sen hyvän jäljen ja se oli ihan maaginen peli siltä. Mä muistan vielä, kun me pelattiin back to back, taas oli IFK:ta vastaan silloin ja mä muistasin paljon, että ekas pelissä kävi, mutta sitten siellä yksi IFK:n hyökkäjä sanoi, että nyt mennään he saattaa pisteet kotiin. Tämä samainen hyökkäjä oli siinä pari kertaa sellään, kun Erik kisutteli viivassa siinä. mutta se oli hieno, hyvä jatko kaikin puolin ja mä itse pelasin tuon Erikin kanssa Frölundassa myös, silloin, niin, kun hän oli nuori poika, 16-vuotias poika, ja siinä vaiheessa huomasi jo, että tämä kundi on ihan jotain muuta, mitä itse oli, ettei paljon huimannut. Ja tuli silloin, pelasi B:n finaaleita päivällä, tuli pelaa meidän 7 peliä Färjestadiin vastaan playoffeissa, pelkät ylivoimat ja yksisin viivassa. Se on poikkeus yksilö. Kyllä. Joo, jos miettii nyt tämän, sulla on varmaan muutama vuosi noista sun niin kuin lätkäpäivistä siellä kentällä, niin millä tasolla sä nyt pelaisit lätkää, jos sä nyt laittaisit luistimet jalkoon? No, riittäisikö vielä Jokereiden porukka? Mä oletan ja toivon, että riittää, mutta ja aina sanoinkin, että kyllä 7-pakkina menisi, mutta toisaalta 7-pakkia vaan se pelaa, niin ei sulla mitään väliä. Mutta ei riittää, mä jonkun verran hyvän tekemyspeleissä käyn ja meillä on tuolla Tahkolla, tai itse asiassa Nilsiässä joka vuosi tämmöinen ulkoilmapeli, että siellä on Nilsiä Youngstar vastaan Tahko All Star. Okay. Ja kyllä mä nyt viime talven totesin, kun sellainen, että kalpaa juna näitä, niin ei tästä tule enää mitään. Mutta siis missä on jännä tuo, kun mieli tekisi pelata ja pelata hyvin, mutta kroppa ja kädet eikä mikään enää tule sen mielen perässä. Kyllä Ossihan kävi kokeilemaan KHL:ää, että tuossa siitäkin on YouTube-video joku pari vuotta sitten muistaakseni. Se oli aikamoista kyytiä. Oli joo, ja kyllä Ossi sanoi, että oli paikat vähän kipäätä jälkeen. Olisi tavallaan mielenkiintoista mennä nyt vaikka onkin treeneihin kokeilemaan, niin. Mutta eihän nyt olisi mitään palaa käytännössä. En mä ole käynyt jäällä kuin muuta lapseni valmennan ja Oulun kylän Pipojäillä, mikä on hauskinta niin. Itse asiassa nykypäivänä, kun tulee raitista ilmaa. Tosi vähän käy jäillä, että periaatteessa ainoastaan tämmöiset hyväntekeväisyyspelit, missä käyn, et en käy viikoittain missä. Kyllä. Paljon tulee kyselyt tämmöisiä, mutta mä oon saanut raahata niitä lätkäkamoja ihan tarpeeksi, löydän nyt polvitukin jalkaan, niin toi on sitten vähän kevyempää liikuntaa. Kyllä. Toka viimeinen lämmittelykysymys,
saat Hesari otsikoi yhden artikkelin tälleen, että A.J. Niemi haluaa machokulttuurin pois jääkiekosta, mutta pohjustuksena siis sä haluat vähän freshimpää kulttuuria ylipäätänsä jääkiekkoon, niin millainen pukukoppi pelaaja sä oot ollut? Oot sä ollut macho, oot sä ollut sellainen niin kuin kovanaama vai oot sä ollut enemmän sellainen herrasmiespelaaja siellä? No se on varmaan, riippuu keneltä kysyy, että en mä nyt herrasmiespelaajalla missään tapauksessa ainakaan vastustajalle. Mutta kyllä mä olin kopissa semmoinen aika äänekäs, semmoinen, voisi sanoa, että kapteenityyppi, tsemppaa muita ja semmoinen yrittää ottaa kaikki huomioon. Mutta tuo machokulttuuri on just niin kuin, sehän on vähän mitä sillä tarkoitetaan, miten otsikoidaan. Mulla on enemmänkin siinä ajatus ja nyt niin kuin mennään jokereihin. Että niin kuin pelaajien on hyvä käydä ja kannattaa käydä kouluja, koska yksinkertaisesti niin kuin jääkiekon pitää olla unelma, jos pelaa jokereissakin jääkiekkoa. Mä haluan olla Suomen paras organisaatio niin aikuisissa kuin junnupuoliskin, aikuisissa pitkällä, mutta varsinkin tuo junnuakatemia. Siinä pitää olla unelmia, mutta tämmöinen, että sä menestyt koulussa, käyt koulun määrätietoisesti, se ei ole millään tavalla pois niistä urheiluunelmista, vaan päinvastoin tukee sitä, silloin määrätietoinen ihminen. Plus sitten tämmöiset tietynlaiset työnteokulttuurit aikaisemmassa työssä mä näin sitä puolta, että oikeasti, että sinne töihinkin kannattaa mennä. Siinä ehtii kyllä varmasti. Sieltä saa verkostoa, sieltä saa oppia. Et ehkä se on niin kuin tätä puolta, että kyllä jääkiekon kontakti oli ehdottomasti. Ja niin kuin, jos nyt mennään enemmänkin tämä niin kuin matsokulttuuri pois sieltä niin kuin jääkiekon tai kaukalon ulkopuolisia asioihin, että just tämmöinen tasavertaisuus. Jokainen saa olla semmoinen, kun haluaa olla jne. Etto listaa lopulta. Ja kyllä jokereissa ilman muuta halutaan, että on sitten kiekkoulusta ahan, että siellä jokainen voi olla oma itsensä, ettei tarvitse mennä siihen muottiin. Ja silloin ihminen on parhaimmillaan, kun se saa, on niin sanottu vapaa kahleistaan. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Ja toi on tosi hyvä aihe, toi niin kuin kouluttautuminen ja pureudutaan siihen vielä niin kuin jakson edetessä lisää. Mutta sitä ennen vikalämppäkyssäri. Sulla on ollut aika paljon niin kuin hienoja hetkiä sun urheiluuralla. Mikä on se yksittäinen sykähdyttävin urheiluhetki sun omalla uralla? Yksittäinen sykähdyttävin? Kyllä se on ehdottomasti toi Ruotsin mestaruus Frölundassa, koska siellä oli kaupunki niin sekaisin ja silloin jotenkin ymmärsi jo asioista enemmän, että jokereissa on Suomen mestaruuksia silloin, kun mä olin junnu, mutta silloin ajattelin vaan, että tämä on niin kuin itsensäselvyys, että näitä tulee koko ajan jatkuvasti, oli 90-luvun lopun jokereita, se tuntui niin kuin, että aina ollaan mitalleilla ja sitten pääsi maajoukkueesta, aina ollaan taas mitalleilla, mutta sitten se Frölunda tuli vähän siinä myöhemmin, se oppi, ettei se voittaminen olekaan niin helppoa, mutta ehkä tulee kokonaisvaltaisesti paljon kysytään, että mikä on jääkiekossa itselle antaa, mitä se on antanut eniten, on ehdottomasti tämmöiset elinikäiset ystävät, hyvä ystävä pyrkinä voi luottaa, että kyllä se on se suurin pääoma, mitä sieltä on tullut. Että tietysti mitallit on kivoja, mutta nämä kaverit on niin kuin elinikäisiä. Yksi niin kuin ihan huikea saavutus, vaikka se päättyi hopeeseen, niin sä oot ollut olympialaisissa pelaaja. Toi on niin kuin sellainen, että siis tosi harvat urheilijat ylipäätänsä pääsee olympialaisiin ja kyllä se Suomi jääkiekossa on aika kuin valtava juttu olla siinä olympiajoukkueessa. Nykypäivänhän se on ihan täynnä niin kuin puhtaasti NHL-pelaajia tai olisi täynnä, mutta millainen, mihin sä ränkkäät ton kokemuksen sitten tuohon? No onhan se niin kuin kokemuksena tosi kova, että sen takia se ei noussut tuohon, koska hopea on hävitty mitalle. Niin. Mutta se olympialainen yleensäkin, tai päästä sinne, mä tulin vähän takaportin kautta ja niin kuin huippuryhmä, siellä oli Selänteet, Koivut, Nummiset, kaikki Timoset, kaikki legendan Terkka oli coachina, niin ja pääsee siinä olympian miljöissä, niin olympian kylään näkee muita urheilijoita. Olen se ihan mieletön juttu. Et sen takia se vaan nousee, niin kuin, ei se niin kuin hopea ei ole kääntynyt kullaksi. Ikävä kyllä niin. Vaikka vuosia kuluu. Siis kova saavutus, ei pääse meihinkään, mutta kyllä niin kuin se voittaminen on voittamista ja sitten hopea on hyvä sekin, mutta se ei voittamista. Ruotsi taisi vielä olla siinä finaalissa. Niin oli kyllä, ja oliko 2-1 ja mailla poikki sieltä. Kuitenkin se oli aika tiukkoinen, pitääkin olla, mutta joo, jep. Kyllä. Tämä on aika klassinen. Porukat ei oikein dikkaa hopeesta, mutta onhan se parempi suoritus kuin pronssi, niin kumman se mieluummin otat, voitetun pronssi vai hävityn hopeen? Hyvä kysymys. Nyt kun niitä on esimerkiksi MM-tasolla on 3 hopeaa ja 2 pronssia, niin kyllä nyt jälkikäteen mietittynä ilman muuta hopeet, mutta siinä hetkessä se pronssi on tavallaan kivempi, kun yleensä turnauskin haluaa päättää voittoa niin. Ja hopea kun saa, niin sitä ei ikinä päätä voittoa. Mutta kyllä se nyt niin kuin aika kultaa nämä ja kyllä hopea on tuossa kovempi. Joo, ehdottomasti. Hypätään nyt siihen niin kuin jakson pihviin itse aiheeseen. Käydään vähän sun uraa tai niin kuin nykytilannetta jokereiden toimarina. Se on mun mielestä tosi kiinnostava pesti. Aloitetaan ihan sille, että millaista on tämä homma? Millaista on olla jokereiden toimari? No kyllä se on aika monimuotoista nyt ollut. Että silloin mitä tässä nyt 2 kuukautta ehtinyt olemaan, niin että
kun nollasta lähdetään rakentamaan, siis hieno brändi ja itsellä rakas brändi, mutta se nollasta lähdetään rakentamaan niin kuin kaikkia. Periaatteessa osa siellä on tehty, niin kuin aloitteiden urheilupuolella, meillä on Ope Yrjähäkin johdolla on hyvässä jiirissä, mutta sitten kumppanuudet, ottelutapahtumat, tämän yhteisön rakentaminen, sanottu fanit mukaan. Että niin kuin tosi hauskaa, tosi monimuotoista, mutta välillä tulee semmoinen tietynlainen ahdistuskin, että mistä tästä nyt lähtisi rakentamaan tätä, kun sitä hommaa on niin paljon. Mutta kyllähän se on niin kuin tosi antoisaa sitten, ja kun se kiinnostus on todella kovaa niin kuin faneilla, tuossa junnuputkessa kumppaneilla nämä, niin kivahan se on tavata ihmisiä jutella jokereista, mutta niin kuin ehkä tämä menee silleen, että nyt tässä juostaan, ja varmaan vielä kuukausi juostaan, vaan niin kuin ollaan vähän niin kuin myöhään kaikessa liikkeessä, juostaan sitä aikataulua kiinni, ja sitten kerkee sen jälkeen vähän niin kuin kehittämään ja ajattelemaankin. Että. Mutta on ollut silleen, että on kyllä nauttinut joka päivästä, ja se vastaanotto on ollut jokereille nyt kuitenkin niin positiivinen ja niin freesi, mitä me halutaankin. Että, ja myöskin, että virheitä ollaan tehty, mutta sitten vaan niin kuin kättä pystyyn. Niin kuin yleiskin elämässä pitäisi tehdä, mä oon vähän huono siinä, että haetaan syyllisiä muita muuta, mutta nyt me pyritään pysyä avoimena rehellisenä. Niin kuin, nyt niin paljon tapahtunut asiat koko ajan, että väistämättäkin tulee virheitä. Sitten vaan tosiaan katsotaan, mitä voidaan tehdä eri lailla ja tiedotetaan ja jatketaan sitten eri suuntaan. Että. Se on just näin. Kuinka paljon vastuuden tuntoa tai niin sellaista painetta sä koet siitä, että niin kuin jokereista, että ne menestyy seurana ja kasvaa ja niin kuin voittaa pelejä ja tekee viihdyttäviä otteluita ja niin kuin kaikesta siitä. Kannatko sitä sun harteilla? No totta kai kantaa. Tämä on nyt jokerit, on kuitenkin, mä oon junnuna pelannut siellä ja sitten 11 vuotta jokereissa ammattilaisena, mutta en mä sitä paineita koe silleen, että niin kuin paljon hommia ja tykkään tehdä sitä työtä, mutta sitten taas niin kuin, no tietysti talouspuoli on iso, että me saadaan se plusmerkkinen tulos tälle vuodelle, että se on ehkä se niin kuin suurin paine tässä, mutta sitten mietitään urheilupuolta, että joukko on toukokuussa koottu, tavallaan ei nyt voi sanoa pysty metsästä, mutta niistä palasista, mitä on vapaana, otettu omia junnuja sinne mahdollisimman paljon, kun se on meille strategiassa, että mutta sitten taas mitä joukko pärjää, nythän se on niin kuin lähtenyt hyvin, mutta nythän me lähdetään rakentamaan sitä koko polkua, että onko se sitten nyt, tietysti meillä on tavoite olla kolmen joukossa, ja mun mielestä niin kuin hyvällä joukkueella pitää olla aina tavoite olla neljä joukossa. Sen jälkeen se voittaminen alkaa olla sitten enemmän sattumakauppaa, että loukkaantuko ykkösveskari, loukkaantuko ykköspakki, JNE. Että menee enemmän ja vähemmän sattuman puolelle, mutta hyvät joukkueet on aina neljä joukossa. Kyllä me siihen niin kuin pyritään, mutta onhan urheilussa niin kuin päiväselvä, että aina pyritään voittamaan. Että muuten sitä niin kuin turhaa tehdä, jos se jokaista peliä lähde voittaa mestaruutta. Mutta kun sitten siinä niissä viimeisissä peleissä sen nyt oppii jo pelauraltakin, nyt nähnyt, että siinä sen sattuman rooli näyttelee isompaa asiaa, niin sen takia, mutta on toi niin kuin, en kannata paineita, mutta totta kai niin kuin kiva nähdä ja sen takia meillä on tosi hyvä toi porukka, urheilupuolen porukka, toimiston porukka, että miten me päästään nyt rakentamaan tämän uusi jokerit alusta lähtien, että sitten oikeastaan sitten parin kolmen vuoden päästä voi ainakin katsoa peiliä, että olin tekemässä tätä, meni tämä hyvin tai huonosti, mutta kuitenkin, että se oli vähän se mulle se juttu, että mun oli niin kuin silleen, kun mä mietin tätä lähtöä tähän, mutta en mä hirveän pitkään, että onhan tämä, niin kuin, olisi mua harmittu kuin loppuelämän, jos mä en olisi tähän postiin lähtenyt. Kyllä, teillä on tosi nuori porukka ja siellä on itse asiassa sellaisiakin pelaajia, ketkä ei ole ollut junnuna mitään supertähtiä, siellä on paljon mullekin tuttuja pelaajia, kun mä oon itse pelannut pitkään, on ollut samoissa aamureeneissä on ollut vastustajan paita päällä ja näin poispäin. Kuinka isossa roolissa sä oot ollut nimenomaan valitsemassa niin kuin yksittäisiä pelaajia joukkueeseen? Onko se ollut ihan sulla niin kuin iso työnkuva tuossa? Ei ole, että kyllä tuo joukko oli nyt, mä aloitin silloin, koska mä en edes pystynyt aloittamaan ennen kesäkuun puoliväliä tai 12.6. aloitin, niin kyllä se on tuon urheilupuolen kokoma täysin. Ne on haastellut pelaajat kaikki ja käynyt luonteet läpi jänne, että niin kuin, nimenomaan sitä luonnetta ollaan haettu, että minkä luontoisia pelaajia, että niin kuin, tämmöinen tietynlainen periksi antamattomuus ja halu harjoitella, että se on niin kuin kaiken A ja O siihen menestykseenkin. Että. Ja sitten tietysti eri rooleja, pitää jääkiekkoon olla vähän niin kuin ylivoimapelaajia, alivoimapelaajia, kaiken näköistä. Mutta kyllä se on täysin urheilupuolen ansiota tämä joukkue nyt, minkälainen on soittu. Varmasti jatkossa tulen olemaan enemmän sillä puolella. Tämä urheilupuolikin on käytännössä mun vastuulla, mutta sitä tosiaan OP Yrjähäkin johdolla, siellä on hyvät palikat kasassa, niin täysin luotto siihen. Että ehkä hyväkin, että mä en ole säätämässä siellä, niin se on tietyissä käsissä. Joo, ei kun tämä on hyvä. Siinä on hyvä paketti kasassa kyllä. Joo. Kyllähän sulta kokemusta sinne löytyisi ihan varmasti, niin kuin, tai taitoisi kauttaamaan, mutta sitten sulla menee varmaan aika paljon muuhun.
No joo, kyllä se nyt tällä hetkellä menee muuhun aika tosi paljon, mutta onhan sitten tietysti tämmöinen urheilupuolen strategia myöskin, niin. Että miten jokerit pelaa niin kun, ja mistä ikäluokasta lähtien ihan tämmöinen ja mitä elementtejä siellä pitää näkyä, mikä on mitattavaa, kun tietysti kaikessa pitää pystyä jollain tavalla mittaamaan, että sitä pystyy sitten niin kun katsomaan sitä kehitystä. Tämän puolen kehittämistä ollaan tehty nyt urheilupuolen kanssa, sitä jatketaan ehdottomasti, kunhan saadaan nyt nämä niin kun niin sanotut pakolliset nyt kasaan, että päästään pelaamaan ja saadaan tuo talouspuoli myös kuntoon. Mutta sillä puolella tunnolla en ehkä enemmän tämmöisen niinku yksittäisen pelaajan valinnoissa, että käydään läpi tilanteet, mutta ne menee niinku open kautta, mutta tämmöinen urheilupuolen strategia, niin se on kyllä. Ja miten me saadaan nyt tämä junioripuoli, mikä on todella hyvällä mallilla ollut jokerilla pitkään, että miten me saadaan sitä vielä terävöitettyä, että me ollaan yksinkertaisesti niinku Suomen paras sillä saralla. Sitä me halutaan olla tietysti kiekkopuolella, mutta myös tällä niin kuin muun elämän puolella, mikä oli tämä machokulttuuri. Niin, kyllä. Jokerit on ollut ihan käsittämättömän kovassa niin kuin mediamyllerryksessä viimeiset vuodet, koska on ollut luonnollisesti aika paljon Venäjä-kytköksiä ja on ollut Harkimot omistaa ja tässä tuli aikamoinen soppakin ennen kuin saatiin niin kuin nykyinen rakenne kasaan, niin miten niin kuin sulle henkilökohtainen vastaanotto, onko se ollut niin kuin positiivinen vai negatiivinen sen jälkeen, kun sä oot ilmoittanut itse, että nyt sä lähdet niin kuin jokereihin mukaan toimitusjohtajaksi? Tosi positiivinen. Ei oikeastaan minkään näköistä negatiivista ole vielä tullut. Että olen varautunut se, että varmasti jossain vaiheessa tulee, että kun ei joku pelikuljettaja tai muuta. Että näin se vaan menee. Mutta ei tässä vaiheessa ole niin kuin tosi puhdas pöytä ollut, tosi freesi. Onhan se tietysti itsekin jokeri ihmisenä, niin katto sitä tietysti kohdalla ajan jälkeistä aikaa, niin se oli aika sekavan olennusoppa. Oli meillä sitten tietysti tämmöinen WhatsApp-rinki, missä on näitä vanhoja jokeripelaajia, niin semmoinen tietty huoli oli, että mitä tämän meille rakkaan brändin, että rakkaalle brändille käy, mutta viimeinen usko, että se on Saarni Mika meidän nykyisten omistajan johdolla, niin erittäin hyvissä käsissä. Joo, hyvä, hyvä. Miten nyt, kun toi on ollut tosiaan aikamoinen ilmiö, se on ollut positiivista, negatiivista palaute ja ehkä vanhat jokerit, ne on saanut nimenomaan rapaa tosi paljon ja nyt te olette selkeästi saanut paljon positiivisemman startin niin kuin media huomiolle, niin mikä nyt lopullisesti erottaa sun mielestä ja niin kuin vanhasta jokerikulttuurista, mikä se oli tuossa KHL-ajalla? No kyllä me niin kuin lähtökohta, mikä nyt on ihan niin kuin, meillä arvoissakin pyritään olla avoimia ja rehellisiä, että niin kuin jos jotain käy, niin sitten myönnetään rehellisesti, että mieluummin niin kuin pyydellään anteeksi tai tehdään jotain, kun ollaan hiljaa. Et siinä on se, että tietysti tämmöinen yhteisöllisyys, kyllä me halutaan rakentaa sitä, on se jokerilla ollut aina hyvä, niin kuin miten otetaan fanit mukaan, miten otetaan meidän junioriputki mukaan, miten otetaan yhteistyöseurat mukaan, kumppanit mukaan, ja että se, niin kuin se lista on tosi laaja. Ja rakentaa sitä yhteisöllisyyttä myöskin sitten, että se on niin kuin laadukasta se yhteisöllisyys, että kaikki saa tästä jokeritalustasta jotain, että on se kumppanit, fanit, jne, niin se lista on. Mutta kyllä mä, niin kuin jos ihan nyt pitää sanoa, niin kyllä me pyritään olemaan avoimia rehellisiä, mitä se ei mun mielestä silloin aina ollut. Kyllä. Joo. Ja seuraavaksi lyhyt kaupallinen tiedote. Tiedättekö te, kuinka paljon kirjoja mä luen? En yhtään. Mä kuuntelen niitä. Tosi hyvä juttu, joo. Mutta tosiaan Nextory tarjoaa nyt 45 päivää ilmaista kuunteluaikaa kaikille uusille käyttäjille. Ja hei, tiedättekö te, mikä me just bongattiin? Totta kai se on Nextoryssa. Siis Jarkko Ruudun elämänkerta. Puhuttiin just Jarkosta. Jarkko jekutti vähän AJ:ta tuossa. Näkyikin jakson alkuvaiheella, niin käykääpä lukee. Jarkko on tosi värikäs tyyppi ja huikea lätkäura ja sinne mahtuu kaikenlaista. Toi kirja kannattaa kyllä ehdottomasti ottaa haltuun. Niin ottakaa hei se pidennetty Nextoryn kokeilujakso haltuun tuosta meidän jakson kuvauksesta. 45 päivää kaikille uusille käyttäjille. Löytyy muuten Teemu Selänteenkin elämänkertaa sieltä. Kyllä, käykää ottaa haltuun. Ja nyt takaisin itse jakson pariin. Hypätään nyt niin kuin taloudelliseen puoleen. Me ollaan kuitenkin sijoituskästi ja se on sinänsä ihan niin kuin kiinnostava aihe. Niin jokerithan on tehnyt aika kovaa turskaa. Tappia, turskaa. Mä en tiedä, onko toi kaikille. Kyllä mä veikkaan, että ihmiset tietää termin turska, mutta anyways, niin monta vuotta putkeen niin kuin reilu 10 miljoonaa tappiota ja taisi olla viimekin tilikaudella joku 4-5 miltsiä. Niin miten tämä nyt käännetään niin kuin voiton puolelle ja onko se niin kuin semmoinen selkeä tavoite jokereilla? Totta kai, kyllä mun mielestä niin kuin jääkiekko, joka pitää ehdottomasti olla niin kuin voitollinen, että tuloslaskelma plussa, niin kuin se on nyt on lähtökohta. Että niin kuin, mun mielestä se on väärä tie, että siellä on joku, joka vaan rahoittaa sitä toimintaa. Onhan niitä niin kuin maailmalla on, Englannin liigassa on, Amerikassa on, missä vaan, että on se joku, kenen harrastus se on. Mutta kyllä meillä on ehdoton tavoite, että on toi
tulos on plusmerkki nyt niin kuin ensimmäisestä tilikaudesta alkaen ja miten sitten, niin onhan totta kai niin kuin fakta, että KHL-pelaajien palkat versus mestisalkun palkat on täysin eri. Niin. Eri. Tämä on mielestäni myös tämä niin kuin mestisalku hyvä meille rakentaa taloudellista pohjaa, saada hyviä kumppanuksia, saada pitkäaikaisia kumppanuksia, kenenkin me lähdetään yhdessä rakentamaan tätä uutta jokereita. Mutta kyllä se toinen niin pelaajapalkat ehdottomasti niin kuin siellä on pelaajapudjetti on ihan siinä pysytään ja nyt niin kuin se tässä on haaste tietysti, että kun me pelataan Keravalla 13 peliä, Nurriksella 11 peliä, että miten se lipun myynti lähtee vetämään, koska meillä ei ole mitään vertailupohjaa mihinkään. Että paljon menee lippuja, paljon menee vippejä, miten aitoita menee, miten kausikortteja menee, että kun meillä ei ole niin kuin mitään benchmarkia aikaisempiin vuosiin, koska me toimitaan vielä täysin eri hallissa, missä jokerit on niin kuin todella pitkään toiminut. Kyllä. Se on kyllä ihan tietysti positiivinen merkki itsekin. Pääsen katsoa Kiekko Espoon Jokerit avausmatsia, kaveri sai ostettua liput. Ne meni jossain, niin kuin, siellä oli joku ennakkomyynti, sitten oli tämä toinen aalto, ne myyti jossain tyyliin tunnista, jotain siis ihan älyttömän nopea, 7000 paikkaa. Se musta indikoi aika hyvin, että mä veikkaan, että Jokereiden matsit tulee olemaan niin kuin aika menestys. Nimenomaan Mestiksen saralla tulee olemaan kyllä hurjaa se lipun myynti varmaan. Niin just jos tämän lisää vielä siihen, että pelaajien palkat pienemmät, niin luulisi vielä, että tavallaan liigaan verrattuna pystyy erottumaan, että jos te kuitenkin, no Keravan halli paljon pienempi, mutta jos te pystytte saamaan lippuin myytyä, mutta Mestis kuitenkin kulurakenteeltaan varmaan ero aika paljon liigankin niin kuin kulurakenteesta. No kyllähän se on niin kuin palkkojen myötä eroa, ei siitä pääse mihinkään, kyllä. Joo, mutta tietysti matkustaminen nämä kaikki Mestiksen vai pidemmät matkat, mutta niin. Nythän meillä kello 12 tänään käynnistyi tuo avoin lipun myynti tuohon 6 ensimmäiseen peliin, että kai on liput ostettu jo. Siellä TikTok yleensä nyt käykää ostamassa liput. Joo, ehdottomasti joo. Ei se, tänään aukesi tosiaan, meillä oli pre-salesi oli. Maanantaina lähti liikkeellä, tänään meni avoin myynti, että 6 ensimmäistä peliä on nyt myytävänä. Siitä, kyllä me näissä peleissä sitten niin kuin me uskotaan, että Keravan pelit tulee niin kuin täyteen. No, sinne jätetään irtolippuun myyntiin, mutta kausana se täytyy hyvin, hyvin pitkälle, mutta sinne Uudensöödin kadun peleihin niin ilman muuta se panostus on niihin ja ottelutapahtumien myötä, koska siinä on vain yksinkertaisesti sinne saa enemmän yleisöä. Niin. Onko tuo vähän tuommoinen tilanne, että pitää ottaa niin kuin yksi askel taaksepäin, että voi ottaa kaksi eteenpäin, että mennään tämmöistä kalliista niin kuin isosta liigasta nyt niin kuin paljon pienempään ja varmaan niin kuin tulee paljon kustannushyötyjä. Että sitten voidaan rakentaa se pohja uudestaan, niin sitten mennä tavallaan kohti taas sitä niinku parempaa tehoa. On. Teho. Mun mielestä tämä on niinku erinomainen loppupeleissä sitten, että niinku ihan tämä urheilullinen pohja, että me saadaan nyt näitä omia junnoja sinne oikeasti, missä on sitten toivottavasti jokereiden tulevaisuuden nämä liigapelaajan runko, pannaan sitä junnuputkea kuntoon, että saadaan sieltä vielä enemmän näitä omia kasvatteita. Sen urheilupuolen rakentaminen, tämä on todella hyvä siihen. Siihen saadaan mennä rauhassa siellä ja tämän nykyisen suunnitelman mukaan, että 2 vuotta mestistä sitten toivottavasti liigaa, mutta myös talouspuolella. Tietysti, että niin kuin saadaan nyt hyviä pitkäaikaisia kumppanien mukaan, päästään niiden kanssa myöskin kasvamaan rakentamaan yhdessä. Ja sitten niin kuin ottelutapahtuma on tietysti yksi iso osa tuota koko pakettia. Sitä myös nyt saadaan se ottelutapahtuma niin kuin hyvälle tasolle sille, että se on hieno urheilutapahtuma, mutta sitä myöskin kehittämään. Että meillä on niin kuin semmoinen, ja myöskin ehkä että nyt pitää olla myöskin se maltti sitten kehittää mennä rauhasta. Kyllä tuossa niinku ideoita virtaa koko ajan. Pitäisi tehdä tätä, pitäisi tehdä tämä, mutta myös se maltti, että ei meidän tarvitse nyt ekalla kaudella koko pajatsoa tyhjentää. Niin. Sitten ollaan sormisuussa vuoden päästä. Niin. Jep, kyllä. Mä tartun tuohon. Sanoitko sä, että 2 vuotta mestistä ja sitten liigaa? Se on niinku teidän tavoite. Se, no siis se on tällä hetkellä se mahdollisuus. Et nythän tässä on se, että liiga ilmoitti, että 2 niin kuin tuleva kausi ja sitä seuraava kausi, niin kukaan ei nouse liigaan. Ja tämän mukaan me mennään, että sen jälkeen me uskotaan ja toivotaan, että jokereiden paikka on liigassa. Kyllä. Jos hyppää vähän niin kuin jokereiden uhkakuviin, niitäkin, tässä on paljon positiivista, mutta aina pakko vähän kaivaa, että mitä niin kuin riskejä toiminnassa on, koska niitä aina on pakostikin, niin miten te ensinnäkin vältätte tämän, oliko se Espoo Unitedin tyyppiset virheet tavallaan, että siellä lähdettiin, Espoossa on jo monta vuotta rakennettu jengi ja se on epäonnistunut välissä, nyt Kiekko Espoo näyttäisi, että on pystyssä, mutta miten te pyritte välttää tämmöiset farssit sitten? No ehkä just semmoisella tietynlaisen maltilla, että ei lähdetä niin kuin nyt esimerkiksi Mestiksessäkään hakemaan niin kuin sanotaan hinnalla millä hyvänsä sitä mestaruutta, että vaan oikeasti annetaan näille omille junnulle sitä peliaikaa, antaa niiden kehittyä, koska sitten saattaa nopeasti romahduttaa sen, että jos sinne otetaan vaikka pari ulkomaalaiset, ketkä aika kalliita, kalliita se. Ja sitten tietysti on tämä nyt ihan niin kuin elinehto, tuo lipumyynti ja kumppanimyynti kaikille jääkiekkoseuralle, mutta on tuossa sitten myöskin, että mehän halutaan rakentaa tuota, että jääkiekko tai tämä urheiluliiketoiminta on yksi osa sitä, mutta halutaan myös saada niitä tukijalkoja siihen ympärille, että mistä se tulee sitä
muuta tuloa, esimerkkinä Red Carpet-yhteistyö, että me tullaan menemään tai pääsemään omistajaksi Red Carpet-eventtiin nimenomaan, saadaan siitä tukijalkoa. Meillä on TMM-event, mikä on Jokeretten pääosin omistama myyntiyhtiö, myy tällä hetkellä jokereita, mutta tulee myymään myös myytät, ihan niin kuin myyntiyhtiö. Joo. Että tätä kautta tuossa muitakin tämmöisiä on vireillä suunnitteilla, että kun kuitenkin urheilubisnes Suomi on, niin kuin kuuluukin olla menestyshullua kansaa, tietysti joku vuosi sattuisi olemaan sille, ettei sitä menestystä tule, ettei se niin kuin valahda se tulos sitä kautta. Että sitähän nyt on Suomessa tehdään enemmän, että Kärpillä on 6 tokkia, on ravintolatoimintaa ja monella alkaa olla, ja Ruotsista on tehnyt vielä pidempään tätä, että siellä on niin kuin näitä niin sanottu tulosasemakuluja, niin mietitty vähän eri kautta, niin kyllä toi on meillä isosti kyllä keskiössä, että saadaan sieltä näitä talouden tukijalkoja ja muitakin. Tuo on aika mielenkiintoinen, että rakennetaan tavallaan tämmöisen urheilubrändin ympärille sitten tämmöisiä niin kuin muita liiketoiminta- tai niin kuin liikevaihdon lähteitä. Mä oon itse jotenkin nähnyt semmoisen kiinnostavan trendin, mikä nyt on tullut silleen, että somettajat on alkanut tehdä niin kuin urheiluseuroja. Esimerkiksi Gilla on mun mielestä loistava esimerkki. Mä en ole varma, onko se Gilla sulle tuttu? On kyllä. Joo, kyllä. Joku pelinkin käynyt katsoa. Joo, tuttu. Tekee hyvin sitä. Just, ja sitten esimerkiksi nämä Roni Buck ja kumppanit järjestivät sen All-Stars-lätkämatchin ja niin kuin kaikkea tämmöistä. Niin mikä on niin kuin sun mielipide, tuli vaan mieleen tästä kaikesta, niin että rakennetaan tällä tavalla, että vaikutusvaltaiset ihmiset tavallaan tekee niin kuin lätkää niin kuin tälleen, tai mitä tahansa urheilua tälleen eri kulmalla. Niin, no tietysti kun itse tulee vähän taas, niin kuin, tietysti on ollut pelannut pitkään jääkiekkoa ja sitten tehnyt siinä muutaman vuoden muita hommia, mutta seurannut jääkiekkoa. Ja just niin kuin on erittäin mielenkiinnolla seurannut näitä vaikka tätä Turunkin peliä. Että TPS ei myy hallia täyteen, mutta sinne tulee tubettaa, että ne myy hallin täyteen. Ne on merkittävästi huonompia pelaa läpi kuin TPS. Et mitä jääkiekossa tehdään sitten tavallaan väärällä tavalla. Tätä me ollaan pohdittu todella paljon. Meillä on niin kuin ikävä kyllä nyt ei ihan kaikkea voi tässä sanoa. Meillä on hyvät suunnitelmat tuon varalle myöskin, että miten me saadaan. Kun just itsekin miettinyt sitä, että sinne vaikka Nuuriksen peleihin, sinne tulee sen ehkä 1000, 2000, 3000, ketkä tykkää jääkäyksiä, tulee katsoa sitä. Mutta sitten miten me saadaan nämä lapset ja nuoret sinne katsomaan, mikä niitä kiinnostaa. Mehän kilpaillaan tällä hetkellä Netflixiä, Robloxia, näitä vastaan. Eihän me niinku kilpailla periaatteessa muita jääkiekkoseuroja vastaan, vaan meidän niin pitää saada lapset ja nuoret liikkeelle. Eli kyllä mun mielestä tässä niinku ollaan miettinyt tätä paljon ja tullaan miettimään, niin kuin tullaan myös tekemään asioita sen eteen kyllä vahvasti, että me saadaan just tämmöinen vähän, mitä se sanotaan, FOMO siitä, niin kuin oli niin tämä tubettajien peli sieltä, niin se oli vaan semmoinen, että kaikkien lasten oli pakko päästä. Niin kyllä, itse mun tekisi mieli kysyä tuosta enemmän, mutta sä et varmaan voi paljastaa. En mä nyt voi ihan kaikkea vielä, koska tosiaan niin kuin ei ole niin sanotusti sopimuksia vielä kyllä valmiina, mutta on silleen, sehän tässä niin kuin uudessa alussa onkin kivointa, kun me voidaan aika raikkaasti ja railakkaasti lähteä kokeilemaan eri asioita ja nähdään myös hyvin nopeasti, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Että se on niin kuin mun mielestä magenta, että vaan sitten pitää pysyä myös se fokus siinä ytimessä, että kyllä niin kuin meidän ydin on se urheilu ja jääkiekko, että siellä pitää tulla menestystä. Ja niin kuin tietyllä tasolla, että muuten siinä kaikki muut sitten näyttää vähän hölmöitä, mitä muuta me tehdäänkään. Et kun se urheiluliiketoiminta tai se urheilumenestys on siellä niin kuin hyvällä tasolla, sitten se on helppo alkaa siihen rakentaa sitä pakettia ympärille. Kyllä tuo tulee kaikkein mielenkiintoisia. Ainahan siis näissä matseissa on junnut pelaa siellä ratauolla sun muuta ennen niin kuin jäänajoa, kun siellä kuitenkin yleensä vissiin 2 jääkonetta ainakin liigapeleissä on ollut jäällä. Siinä on vähän aikaa, niin tulee just ideoita, että jos siellä onkin tubettajia välillä näin, mutta ei mennä enempää siihen, että ajata sua mihinkään paljastuksiin, jos nämä ei ole vielä julkista tietoa. Ei, mutta kyllä niin kuin mun mielestä tuohon suuntaan pitää ehdottomasti mennä, että mikä ihmisiä kiinnostaa. Että jääkiekko kiinnostaa tietty osa, että se on ihan selvä, mutta mikä kiinnostaa niin kuin sitä laajempaa kattausta, että niin kuin saada sinne vähän jokaisen jotain, että sitten tulee se paikka, missä on niin kuin kiva olla. Niin kuin, mä olin pitsiturras, kun tuon Raumalla, hieno tapahtuma, eikin ollut pelaamassa, mutta nyt oli ekaa kertaa. Niin se oli todella semmoinen hyvän mielen turnaus, missä pelattiin jääkiekko, mutta se jääkiekko oli ihan keskiössä. Se oli vain niin tavallaan hyvä keino rakentaa se tapahtuma sen ympärille. Et ihmiset kävi vähän katsomaan peleissä, kaikki oli hyvällä tuulella ja tämmöinen. Niin mun mielestä se pitää olla se juttukin, että niin kuin fanit kaulailee keskenään siellä ja se on niin kuin, siellä pelissä on kiva olla, että se jääkiekko toimii tavana alustana tulla sinne ja tapahtumaan. Joo, tämä on hyvä ajattelu. Tämä on kyllä tosi kiinnostavaa. Pakko yksi kysyä tuossa pitsiturnauksesta. Eikö se ollut sellainen, että siellä oli siis liigajoukkueita mukana?
Oli, siellä oli, joo, jokerit oli ja sitten oli muut liigajoukkoja. Niin kuin mä mietin, että siellä taisi jokereille tulla tappioita, mutta tosiaan ne oli liigajoukkoja, niin miten jokerit loppupeleissä vertautui nyt, jos ottaa sen liigakontekstin tähän mukaan? Siitähän saa jotain niin kuin osviittaa kuitenkin siitä tasosta. No kyllä siinä niin kuin, mun mielestä joukko esiintyi edukseen siellä, että semmoinen uskallus, yritteleisyys oli. Mutta sitten mennään tuonne yksilötaitopuolelle, että kyllähän niin kuin, jos siellä on jossain liigajoukkueessa on yhden pelaajan palkka saman verran kuin meillä on koko pelaajabudjetti. Niin totta kai ne erothan pitää näkyä, se on niin päiväisellä vaan asia, mutta niinku, muista joukkue pärjäsi hyvin siellä niinku, imagollisesti, fanit oli ihan superhyviä siellä, pitsiturnauskin loppuun myyty ja ei kuulemaan vähän aikaan ollut, että kyllä tuo kiinnostavuus on kova. Mutta kyllä se niinku erot tuli sitten tässä yksilöltä, ihan niinku syötön laatu, syötön vastaanotto, mitä pystyy ampumaan suoraan syötöstä. Ja tämmöinen kamppailu, että me mennään niin sitten tuonne puolelle ehdottomasti, mutta hyvällä tiellä. Ja kyllä. Tuo nuori pelaaja enää meidän, että, niin kuin, niin, että kahden vuoden päästä sitten on siellä liikaa. Se on niin hyvä niin. Näitä omia, mistä mä oon tykännyt siinä nyt, kun näitä viime vuoden A-junnuja, eli siellä on Onni Lindi ja Emil Kuusla ja Kalle Kangas ja Haakanan poika ja tämmöisiä, ne on ollut todella vakuuttavia näissä peleissä, että et se on niin kuin hyvä pohja rakentaa. Plus sitten tietysti siellä on muutenkin nyt OP-johdolla tehty hyviä rekryjä, kello on niin kuin tulevaisuus on jääkiekkoilla, niin että saadaan siitä sille jokerelle kestävää pohjaa urheilullisesti. Joo. Tykkääkö se Keravasta kaupunkina? Miten Kerava on kohdellut sua? Kerava on kohdellut hyvin, että siellä on tullut paljon vieraatua nyt, että tori en uskaltanut varata siellä vielä. Mutta okay. Joo, mutta siitä tulee siitä tulee semmoinen lämärihenkinen hieno tapahtuma. Se fiilis tulee olemaan varmasti niin kuin todella kova siellä. Joo, mä muistan, kun te urheilukästissä Esko ja Ossin kanssa heititte tätä lämäriläppää, että se tulee olemaan varmaan aikamoinen sellainen kuin höyrykattila, kyllä toi Keravahalli. On, tulee. Sitten tulee semmoinen niin kuin ehkä alkukantainen jääkiekkotapahtuma, semmoinen tosi makea fiilis, mutta sitten kyllähän me niin kuin edelleenkin niin kuin Keravalle tehdään niin kuin sillä se peruskattaus, mutta sitten ilman muuta näihin Nordiksen 11 peliin, niin halutaan myös panostaa isommin, joo, että saadaan sinne sitä yleisöä niin kuin hyvin paikalle. Ihmiset viihtyy siellä tapahtumissa. Joo, Keravahalli taitaa vetää joku 1300 ihmistä, kun perussit, jos miettii jotain niin kuin liigahalleja, niin nehän vetää 6000 niin kuin yli 10 000, niin onko se tarpeeksi porukkaa? Tai ajatteko te vaikka jotenkin korostaa sitä semmoista niin kuin just semmoista niin kuin lämärimäisyyttä, vai mikä se termi oli? Lämäri taitaa olla, eikö se ole se leffa? Oo, se joo, leffa, niin joo. Tai ajatteko jotenkin sitten miettiä, että haluatteko te luoda sitten semmoista, niin kuin, semmoista niin kuin intiimimpää urheilutapahtumaa sitten sen hallin kautta tai jotain? Halutaan ehdottomasti, että se on, oliko se nyt 1256 paikkaan viimeisin tieto, kun me saadaan nyt, tai on rakenteella toi lisäkatsomus, seisomakatsomo, mikä sitten tuo sen oman tunnelmaa sinne, mutta me halutaan antaa siellä tosi paljon tilaa faneille, että siitä tulisi sämmöinen, että oikeasti siellä on lauluraikaa koko ajan. Joo. Totta kai niin kuin DJ ja muutkin elementit paikalla, mutta se tila on täysin faneille. Me halutaan tehdä siitä heille hieno tapahtuma, mikä sitten totta kai välittyy silleen, että toivottavasti kaikille, ketä nyt tulee kylmät väreet pintaan, ja sitten me pystyttäisiin sitä samaa tunnelmaa viedä Nordikselle myöskin, että niin kuin saadaan, niin kuin meillä on niin, kuin niin superhienot fanit, saadaan ne isosti mukaan tuohon, ne pääsee operoimaan siellä, niin sitten viedään sitä vaan Nordikselle myöskin, että saadaan sinne sitä samaa fiilistä. Kyllä. Tätä me jo vähän sivuttiin kulttuuria tuossa, mutta jos lähtee nyt ihan miettimään niin kuin ruohonjuuritasolla, että millaista niin kuin jääkiekkokulttuuria sä haluaisit olla rakentamassa niin kuin jokereissa ja ylipäätänsä Suomen jääkiekossa, niin kuin mitkä on ne tärkeimmät aspektit sulle? No ensinnäkin, että siinä on helppo tulla pelaamaan, matalan kynnyksen aloittaminen, että kiekkokoulu esimerkiksi ei maksa liikaa, ettei siinä tule jo sitä, ja siihen me ollaan tehty myöskin jo toimenpiteitä, että tulee Warriorin myötä sinne tämmöiset aloituspaketit, millä pääsee kokeilemaan, ettei niin kuin kamat maksaa nykypäivän kuitenkin jonkun verran, että pääsee kokeilemaan ja toivotaan, että lapsi rakastuu tuohon lajiin ja sitten menee ostaa ne kamat. Mutta ilman muuta se helppo aloittaa, saadaan niinku niitä oikeasti niinku tykkäämään liikunnasta, se on ehkä se tärkein, että rakastaa sitä urheilua. Ja sitten totta kai myös sitä kautta, kun ne oppii tykkää siitä, ne oppii rakastamaan jääkiekkoa. Se on lähtökohta, että se pitää niinku kasvaa se intohimo. Ja siinä on iso työ kyllä sitten niinku valmennuksella, joukkuejohtajalla ja kaikilla. Ja siellä on kiva olla siellä treenissä, siinä on kiva mennä. Siellä niinku edelleenkin kohdellaan kaikki niinku tosi reilusti. Että niinku jotain tutkimuksia olen kuullut, mitä on tehty exit, kun siellä ei jokereissa, mutta yhdessä seurassa, niin että jääkiekko on kivaa. Niin siitä me halutaan täysin pois. Että se niinku pitää olla superkivaa. Siellä on niinku raikas, reilu meininki.
meininki, että se on tietysti tuo lähtökohta, mutta myös tämmöinen, niin jos puhutaan nyt urheilupuolesta eka alkuun, tämmöinen tietynlainen vaatimustaso, että niin hauskaa pitää olla, mutta kyllä niin kuin noi lapset ja nuoret tykkää, kun siellä on tietynlainen kuri ja vaatimustaso, että sehän vie vaan pelaajaa eteenpäin, että ihan kaikki pelaat ei ole niin hirveän omatoimisia, mutta sitten pitää osata oikealla lailla puskea niitä eteenpäin ja löytää heistä ne, niin kuin, mikä se on, mikä motivoi niitä. Niitä, mutta on sitten tämä myös tämä tietynlainen vastuu siitä ihmisestä, mitä tuossa sivuttiinkin on vähän, että jos sieltä yhdestä ikäluokasta vaikka tulee sen kaksi pelaajaa ammattilaiseksi, mikä on kova lukema. Että siellä on kuitenkin sen 23 pelaajaa, kenestä ei tule ammattilaista. Mm. Että vastuu myös niistä, että se koulumenestys on kohdillaan, että ollaan tavallaan päämääritönsä ihmisinä ja sitten tulee ehkä se urheilija ja sitten tulee jääkiekkoille, koska on vaikea olla hyvä jääkiekkoille, jos ei nämä edelliset asiat täyty. Niin tuossa on ehkä sitä niin kuin kulttuuria, kulmaa, mitä me halutaan tuoda. Ja sitten tietysti tämmöinen, niin kuin mennään taas tuohon vähän urheilupuolelle, tämmöinen yksilön kehittyminen, sen auttaminen, koska niin kuin yksilö tai luistelutaito, tämmöiset, ne on niin kuin elinehto jääkiekossa, että voi nykypäivänä pärjätä NHL:ssä. Mm. Että vielä sen terävöittäminen näin Viima ja muiden kumppaneiden johdolla, että niin kuin me saadaan tuo niin kuin, tämä urheilupuoli on nyt jo todella hyvä, saadaan se niin kuin ihan viimeisen päälle timanttiiksi, että nämä muut arvot siihen kasaan, niin kuin, että no, mitään salaisuuksia on, mutta Frölundassa mä oon käynyt siellä katselemaan, pelasinkin siellä pitkään, mutta siellä oli kans, ne sanoi niin kuin ihan suoraan, että on ylpeitä niistä ihmisistä, ketä se Frödon Akatemia putken läpi on mennyt, ketkä ovat päätyneet hyvin posteihin yrityksissä. Kyllä. Että ei sen tarvitse olla aina se tavallaan jääkiekko, että on tässä niin kuin elämässä paljon muutakin. Mutta jääkiekossa totta kai pitää olla unelmia ja niin kuin löytää se intohimo siihen, että sehän niin kuin meidän tehtävä sytyttää sitä liekkiä. Kyllä. Ehdottomasti. Sä tuon koulutuksessa mä olen monta kertaa, niin miksi se on jotenkin jääkiekkoilijalla niin tärkeä panostaa myös koulutukseen? No mun mielestä se on kaikille kuitenkin, että eikä sen tarvitse olla lukio, mutta kuitenkin löytyy se oma juttu elämässä. Että kun edellistyöstä tosi siunattiin näin, että kun on sitä tiettyä koulumenestystä, tai ei välttämättä menestystä, kun on koulua ollut siellä ja sitten mahdollisesti AMK:ssa jotain vaikka jatko-opintoja, se työllistynyt nopeus on aivan eri. Joo. Sitten sen jälkeen, plus sitten ei sen tarvitse välttämättä olla koulua, että sehän voi olla työssäkäyntiäkin. Kun jos olet hyvä tekijä, hyvä tyyppi, sanot vaikka kesätöihin sinne, saattaa seuraavan kesänä töissä siellä ja sitten siellä saattaa olla sun loppuelämän työpaikka. Et myöskin se varautuminen siihen, että niinku edelleenkin sinne jääkiekossa ja urheilussa pitää olla unelmia, mutta se vain niinku tässä lajissa jääkiekossa niin kuin monessa muussakin lajissa, että jos tulee joku loukkaantuminen niin jotain, että sulla olisi joku semmoinen plan B-juttu siihen. Ja edelleenkään näin mun mielestä ole millään tavalla urheiluunelmista pois, vaan se on niin kuin ehkä poistaa jossain vaiheessa semmoista turhaa stressiäkin, kun tietää, että tämmöinen on, että niin kuin lopettamassa oleva urheilija, että jos sillä on niin kuin selkeä putki siinä, mitä sen uran jälkeen tapahtuu, niin totta kai se poistaa stressiä, ettei siinä tipu yhtäkkiä tyhjän päälle, että loppuu se koppielämä jne, niin sitten saatkin, että mitäs tässä, että niin kuin siellä olisi niin kuin joku muu odottamassa, ja saattaa olla 1-2 kautta vielä lisääkin sen takia, että poistuu semmoinen turha huoli siitä loppuelämästä. Kyllä, yksi sellainen itselle tärkeä kysymys, joka liittyy vähän tähän kulttuuriin, on niin kuin valmentaminen, ja tämä on mielenkiintoinen, että Suomen jääkiekko nuorissa etenkin, nuorten maajoukkueiden menestys, nykyään miesten maajoukkueessa, se on aivan huikeaa. Suomihan on niin kuin poikkeuksetta finaaleissa, tekee comebackia Kanadaa vastaan. Siis ei joskus 10 vuotta sitten, jos sä oot 4 maalilla Kanadalle häviöllä, niin sä et vaan niin kuin noussut sieltä, mutta nykypäivänä nuo junnut tekee sitä joskus, tai itse asiassa aika useinkin Ruotsiin vastaan noustu Kanadaa vastaan monta kertaa lähivuosina. Ja se saa sellaisen kuvan, että jääkiekossa on hommat aika hyvin ja valmennus pelaa, mutta sitten mä oon niinku henkilökohtaisesti pelaajana huomannut, että jääkiekossa ollaan moni urheilulaji ei kuitenkin aika jäljessä siinä valmennuskulttuurissa ja se nimenomaan se, että itsellä on ollut yksi niinku ihan täysin ohikausi tavallaan sen takia, että on niinku valmentaja ollut sellainen, että on niinku lytännyt oikeastaan suoraan alas, mennyt niinku henkilökohtaisuuksiin, tämän tyyppistä settiä, ja tota vielä esiintyy jääkiekossa tosi paljon. Niin oot sä niinku samaa mieltä tästä ja mikä sun, niinku, oot sä edistämässä tämän tyyppistä niinku valmentajien näkökulmasta tätä hommaa? No ymmärrän ihan täysin pointin, mitä tarkoitat. Vaikka nyt otetaan tähän Erik Karlsson esimerkiksi, jos Erik Karlsson olisi ollut vaikka silloin C-junioroissa semmoinen valmentaja, vaikka mikä niin kuin, että lyö päätyy, miksi teet virheen, niin Erik Karlsson on todennäköisesti lopettanut siihen. Että kyllähän sen pitää olla mun mielestä rohkaisevaa. Tämmöisen ilmoittorin jokereihin just halutaan, että ei se niin kuin
mielestä mikään johtaminen valmentaja voi olla tätä, että se varsinainen henkilökohtaisesti ei tietenkään, mutta sitä dissaamista tämmöistä, vaan päinvastoin niin rohkaamista löytää pelaajat tai työntekijät, mikä vaan itse oivaltamaan ne ratkaisut, ohjata siihen suuntaan. Ja kyllähän tämä tulee olemaan meille ja onkin Jokereissa täysin keskiössä tämmöinen niin kuin moderni valmentajakulttuuri. Jääkiekko on mennyt tuossa tosi paljon eteenpäin. On varmasti. Tietysti katsoo näitä, jo silloin oli kun Jalosen U20, kun ne voitti sen maailmanmestaruuden, kun katsoi sitä pelaajien niin kuin elekieltä, niin eihän mitään hätää, ne tietää. Ne on niin, kuin niin itsevarmoa, että kun me oltiin silloin aikoina sitä sukupolvia, mikä pelkäsi virheitä, niin se on ihan eri. Mun mielestä ne oli niin hyvällä tavalla itsevarmoa, että ei mitään hätää, me voitetaan tämä. Niin. Se on kyllä silleen hyvä kuulla ja positiivinen, että se on menossa tuohon suuntaan, mutta näet sä, että tällä hetkellä onko siellä vielä liikaa sellaista niin kuin vanhoillista valmennustyyliä vai onko siellä sun mielestä tarpeeksi näitä niin kuin moderneja coacheja? Tarviiko toi vielä niin kuin isosti sitä panostusta? No varmasti se aina tarvii sitä. Niin kuin sehän lähtee sitten just täältä niin kuin valmennuspäälliköistä täältä. Luodaan sitä seuralinjaa, että minkälaista valmentajat on. Mutta totta kai mä oon nähnyt myöskin niin kuin juniorivalmennusta suht paljon, että mä oon kaikki omia poikin, mulla 3 poikaa, niin valmentun niitä eri ikäluokissa. Niin kyllähän siellä näkee kaiken näköistä. Ja mun mielestä yksikin tämmöinen niin sanottu huutava dissavalmentaja on, mihin vaan urheilukulttuuriin on liikaa, koska eihän se niin kuin, ei se nykypäivänä enää toimi. Et jonkun, kuitenkin sitten jutellut paljon tuon niin kuin muissa maissa pelaavien ja valmentajien kanssa myöskin, niin kuin, kyllä se on poistumaan päin koko ajan joka paikasta, että kun ei se niin kuin, ja niin kuin näin, onneksi nykynuoret on fiksumpia kuin itse oli, että tuossa olisi mun vanhin poika 03 syntynyt ja sitten valmensin niiden jengiä ja muutamia sitten todella hyviä pelimiehiä, ketkä nyt tällä hetkellä pelaa liikaa. Niin kun oli semmoisia 15-vuotiaita, niin mä sanoin niille, vaikka menkää maalille. Se kysyi, että miksi mennään. Ja sittenhän se pitää pystyä perustelemaan niille, että niin kuin käännä itse noin päin, jotta sä pystyt ampumaan suoraan syötöstä. Että niin kuin, jos on mulla olisi sanonut, että menkää maaliin, niin osaa varmaan ainoa se veskari yli siitä. Mutta se on niin kuin mielenkiintoista nähdä ne niin kuin funtsi, että miksi näin tehdään. Ja kyllähän sitten pitää pystyä perustelemaan. Että. Joo, toi on hauska, jos mä olisin jonain kausin kysynyt sillä aikoina, että miksi mä teen noin, niin mut olisi heitetty helvettiin siellä treeneistä. Että se kulttuuri oikeasti joskus oli sellaista, niin kuin varmaan silloin kun sä treenasit junnun, se oli paljon rajumpaa kuin sillä aikaa, kun mä oon varmaan elänyt vielä pehmoaikaa, mutta sillä. Kyllä tuolla on ollut, että on niin persoonakohtaista, että meitä ihmisiä on moneksi, että minkälainen se on, mutta sitten mun mielestä niin kuin siinä on just tämä seura urheilupuolen johdolla on iso vastuu näistä, että minkälaisia valmentajia halutaan ja niin kuin totta kai sitten, että miten näitä pelaajia johdetaan, mutta kyllä niin kuin omasta mielestä semmoinen just pelaaja, ketä rohkaistaan, ketä vähän autetaan funtsimaan, että mitä sä olisit voinut tuossa tilanteessa tehdä, etkä vaan, että älä menetä siihen. Niin. No kyllähän niin kuin fiksu pelaa tietää, että jos sä menetät salinpaan, niin mehän siitä tulee maali, että niin kuin se nyt ei ole hyvä. Niin. Hyvä. Ja kyllä niin kuin lähtökohdasta niin kuin siitä pitäisi kerrasta ymmärtää, jos se ei ymmärrä, sitten pitää miettiä, miksi, että eihän siinä tarvitse sen enempää sitä pelaajaa rankasta. Että niin. Sitten jos se virhe tulee ehkä toisen kerran, niin siitä, mutta sitten käydä läpi, että niin kuin mitä muita vaihtoehtoja tuossa voisi voinut olla. Olla, että sen niin kuin, tavallaan sen positiivisuuden kautta. Eihän se loputtomia toimi, että niin kuin, eikä se ole sama asia kuin sit vaatimustason puute. Mutta silloinhan pääsee lähemmäs pelaajia, niin kuin ne pelaajat luottaa suhun ja sitten myös sillä, niin kuin, kun pitää sanoa asioista, silloin ehkä enemmän painoarvoa kuin se, että koko ajan räyhää. Jep. Miten sä oot huomannut, että sun urheilijaura on vaikuttanut suhun silleen, niin kuin jos miettii sun niin kuin uraa? Esimerkiksi miettii Teemu ja mua, me ollaan molemmat oltu kauan niin kuin kilpaurheilijoita, mä oon pelannut koripalloa ja Teemu nyt selvästi lätkää, niin se on muovannut meistä hyvin tietynlaisia ihmisiä ja se on auttanut esimerkiksi tässä meidän yrittäjän urassa. Niin onko huomannut jotain vaikutuksia, millaisia? Oon mä kyllä silleen, että aika semmoinen määrätieton on, että niin kuin puskee, on niin kuin tietynlaisia tavoitteita ja puskee niihin niin kuin eteenpäin. Kyllä se on niin kuin ehdottomasti yksi vahvimpia luonteenpiirteitä ja sitten tämmöinen tietynlainen ehkä en mä niin kuin sano pikkutarkka, mutta tämmöinen huolellisuus, että tekee sitten kaikkia sen niin kuin viimeisen päälle, mikä ei ole aina ihan hyväkään juttu, että välillä ehkä voisi oikaista jostain, mutta se ei ole sitten tämmöinen luonne. Ja sitten totta kai on yksi tämmöiset sosiaaliset taidot myöskin, että niin kuin kyllähän tämmöinen joukkueurheilija ja yksilöurheilija myös, niin kyllähän se opettaa hyvin paljon toimimaan erilaisten ihmisten kanssa, joukkuekavereiden, valmentajien, huoltajien, muiden sidosryhmien, kyllä siinä varmaan noin niin kuin pääpiirteet, ainakin nuo asiat on tullut. Joo.
Kyllä. Sitten teillä on mielenkiintoinen tämä fanien osakeanti. Eihän me tästä nyt jaksoaika vielä puhuttu. Mä aloin kelaa, kun me vaihdettiin pari sanaa ennen jaksoa. No niin, loistavaa. Eli teillä on aika huikea tämä, että teillä on tarkoitus siis myös osallistaa faneja osakkeenomistajiksi. Niin mikä idea tuossa on taustalla? Se on aika uniikki. Musta tuntuu, että tuolla niin kuin jääkiekkoseuroissa en ole kuullut, että niin kuin fanit omistaa seuroja. No onhan se sitouttaa, että ehdottomasti, että saadaan niitä mukaan. Tai kun puhuttu paljon tästä yhteisöstä, ja se on meillä iso asia, niin ilman muuta sitä. Sehän on ollut niin kuin ihan menestys, että nythän se on 300 000 oli tavoite, mutta sitten jatkettiin 500 000 asti, ja se on nyt tämän kuun loppuun asti vielä. Olisiko se nyt, mä en ole ihan tämän päivän luku, mutta yli 380 000 siellä on nyt kerätty, ja ne on huimia lukuja. Että jos ette ole vielä kerinnyt, siihenkin ehditte vielä, niin. Että liput. En ole ehtinyt jokereiden osakeantia vielä. Mutta on se silleen, ja sitten kun tämä raha me tullaan kanavoimaan sitten suoraan tähän juniorityöhön ja junioriputkeen, että siinä mielessä just kun se on niin tärkeä osa-alue meille, niin on niin kuin erittäin hyvä raha siihen, että se vielä, että miten, niin sitä ei ole tietenkään vielä päätetty, kun antikin on kesken. Kyllä. Miksi joku haluaisi niin kuin osallistua jokereiden osakeantiin? Mitä hyötyä on niin kuin konkreettisesti olla jokereiden osakkeenomistaja? No kyllä se tulee näitä, no tämä niin kuin mennään vähän jo ennen kuin mä aloitin, nämä on sitten niitä tehty, mutta kyllä siellä saa niin kuin tiettyjä etuja tulee, että kutsuja tapahtumiin jne. Vähän siinä niin kuin myöskin portaittain, että kuinka isolla lähtee. Joo, okei. Ei tule mitään osinkoa. No toivottavasti tulee jossain vaiheessa, että onhan se niin kuin ilman muuta tavoite, että kyllä siellä on ihan oikeus niihin, mutta nyt pitää saada ensin tulos plussalle, että sitten voidaan miettiä niin, sitä. Niin, se on totta, ei lainahalta kuitenkaan osinkoa maksaa. Jakso on nyt silleen saapumassa kovaa tahtia päätökseen. Meillä on enää yksi tämmöinen meidän klassikokyssäri. Se on tälläkin kertaa hyvin tai täysin epärelevantti koko tämän jakson aiheelle. Mut mikä on AJ sun mielipide kryptovaluutoista? Kiinnostava aihe ja on niissä niin kuin itse pienesti mukana sen takia, että tulee seurattua niitä. Mutta kyllä mä niin kuin joskus silloin kävin itsekin noita kouluja peliuran ohessa sen jälkeen ja siellä oli muutamia sitten näitä nuorempia tai itsenä nuorempia, ketkä oli niihin perehtynyt. Niin niitä, jo siinä vaiheessa juttelin niiden kanssa, että muutamat kaverit on niissä vähän vahvemmin mukana. Se on kiinnostava juttu, että mitä se tulee olemaan. Sen takia mä halusin lähteä sen pienen, että tulee seurattua sitä markkinaa. Kyllä. Toi just toi seurantapositio on huikea. Tavallaan siellä, se on paljon kiinnostavampi seurata sitä niin kuin ylipäätänsä, jos puhutaan osakkeistakin, niin taloutta tai kryptoissa sitä niin kuin maailman lohkoketjuissa on muita, jos sulla on vähän siellä kiinni. On. Ja se oli mulle se syy, miksi niin. Mä halusinkin laittaa sinne, että siitä tulee aktiivisesti seurattua. Että niin kuin aihe kiinnostaa ja just, että mitä se tulevaisuus niin kuin on totta kai niin kuin miettinyt, että mihin se tulee menemään ja mikä kyllä sieltä on se. Mutta kun mä en ymmärrä sit niin syvälle niistä, niin on nyt tälleen seurantaposiota siinä, mutta on erittäin mielenkiintoinen aihe tämä muutenkin, tämä, just nämä lohkoketjut. Aika harva lopulta ymmärtää kovin syvällisesti. Että siellä on muutama profeetta, ketkä ymmärtää sitten enemmän tai ei ainakin ymmärrä. Väittää ymmärtää. No ei kun se just, kun niin. me ei ymmärretä, ymmärtääkö ne. Kyllä. Just näin. Jep. Mut hei, tosiaan jakso alkaa olla aika paketissa. Missä sä nyt sanoisit, loppuun saa aina niin kuin vähän mainostaa omaa juttua. Sulla on Twitteri, oot sä siellä kuin aktiivinen? Sulla on ainakin vajaa 10 000 seuraajaa, mutta postailetko? Liian epäaktiivinen. Pitäisi olla aktiivisempi sinne, mutta Twitterissä on ja Instagramissa on. Että. No niin, siellä voi seurailla. Joo, siellä voi seurailla Leftin Carson nimellä. Niin. TikTokki mä haluaisin, mutta mä ei päästetä sinne. Ai jaa, kuka miksi ei päästetä? Mun kumppani sanoi, että ei käy. Vitsi, sun pitää vähän myydä sitä juttuja. Joo, kyllä. Okay, mutta ehkä tärkein, niin jokereita seuraa nyt tulevalla kaudella, eikö niin? Joo, kyllä. Ilman muuta, että jokereiden kanavat seurantaan. Ja jokeritkin nytten meni 2 viikkoa sitten TikTokkiin nimenomaan, koska siellä on taas eri kohderyhmiä. Että toi jokereiden Suomehan on erittäin hyvä TikTokin kautta. Sitten saadaan vähän uutta katselija- ja kuulijakuntaa, toivottavasti uutta jokeripelaaja, jokerifani ja saadaan ihmiset tähän meidän yhteensä. Joo. Ja hei, ennen kuin laitetaan itse asiassa kamerat pois, niin melkein unohdin antaa, mutta kiitoksena AJ, että tulit vierailulle, niin sijoituskästin ihan eko puuvilla kangas kassi vielä. Toi on esimerkiksi tuolla Postin toimitusjohtaja Turkka Kuusiston salikassina, niin meinaatko ottaa hallille tai salille mukaan? Tämä voisi olla itse asiassa hyvä salikassi, koska mulla on semmoinen todella vanha reppu nyt salireppuna, missä on reikiäkin jo. Noniin. Niin tämä menee nyt ehdottomasti siihen paikalle. Mä luulen, että mä lähden tänään ne vielä punttisalille, niin että pysyy kunnossa. Mulla on itse asiassa höntsälätkä reenit.
innolla otan. Se on kyllä hauskaa, että pääsee vielä pelaamaan, vaikka ei ole mitään tavoitteita kyllä sen suhteen. Paitsi ehkä somen puolella. Mutta. Kyllä, hyviä, joo, niin, hyviä Instagram-videoita. Kyllä, jep, jep, toisinpäin. Mutta ai, hei, suuri kiitos, että tulit sijoituskästi. Tämä oli tosi, joo, tosi hauska ja kiinnostavaa. Kiitos, kiva, että pääsin tulemaan. Tai sain tulla. Mahtavaa. Joo. Ja kiitos myös katsojille ja kuuntelijoille, jos olette tänne asti jaksanut katsoa ja kuunnella. Muistakaa tilata meidän kanava. YouTubessa tyyliin 80% meidän kuuntelijoista ei tilaa meidän kanavaa, joten jos kuulut tähän 80%, niin klikkaa tilaa, se oikeasti jää semmet paljon. Ja Spotifyssa voit myös ottaa meidän podcastin seurantaan. Ei tarvitse tehdä mitään muuta, se on ainoa, mitä me pyydetään teiltä. No. Mut kiitos ja me nähdään kuulla ensi kerran. Se on moro. Se on moro.